Toimivassa kaupungissa joukkoliikenne kuljettaa ihmisiä tehokkaasti ja turvallisesti. Myös lapsia, vanhuksia ja liikuntarajoitteisia. Kaupungeissa on kuitenkin monenlaisia alueita. Kaikki eivät ole hyvien yhteyksien äärellä. Mutta meillä on siihen ratkaisu. Remotet liittää viimeisetkin alueet osaksi joukkoliikennettä robottibussien avulla. Vaikka taustalla on uutta teknologiaa, kyseessä ei ole mikään avaruusohjelma. Ratkaisumme on jo käytössä testattu ja kaupalliseen liikenteeseen valmis. Tavoitteena on 4 ajoneuvon samanaikainen valvonta, joka mahdollistaa kustannussäästöt. Kerro meille tarpeistasi. Me hoidamme tekniset, juridiset ja käytännölliset ratkaisut. Tuodaan joukkoliikenne viimeisellekin kilometrille.